Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Nämä on rytmikapulat. Älä pidä niitä näin, vaan laita toinen käsi tällä lailla kupiksi, niin että tämä kapula on siinä vaan päällä. Ja toisella kädellä sitten sellainen rento, hyvä asento ja lyöt sitä toista. Ja näitä rytmikapuloita, voi sanoa myös claves, käytetään varsinkin latinalaisessa musiikissa. Ja monesti näissä on tämmöinen klave-rytmi, joka menee näin. Y, K, K, N, Y, K, K, N, Y, K, K, N, Y, K, K, N, Y, K, K, N. Ja tätä rytmiä voi harjoitella vaikka ton 110 laulun tahti. Tuomaksen musanurkkaa.